No niin, morjesta. Tervetuloa tälle videolle. Nyt olisi tarkoitus lähteä meikäläisen toiselle yön ylireissulle fillarin kanssa ja se olisi nyt pikkusen pidempi retki. Nyt ollaan tässä Hornin puistossa Salon torin kupeessa. Tarkoitus olisi lähteä rannikkoreittiin mukailen kohti Taalin tehdasta. Reitti menee aika lailla näin, eli lähdetään Salosta, ajetaan Teijon kautta Matildaaliin, Matildaalista Kemiöön, Kemiöstä rannikkoreittiin pitkin Taalin tehtaalle. Taalin tehtaalla todennäköisesti katsotaan joku yöpaikka teltan kanssa ja Taalin tehtaalta sitten huomenna jatketaan Dragsfjärdin kautta takaisin Kemiöön ja Kemiöstä Angelniemen kautta takaisin tänne Salon torille. Matkaan mahtuu myös yksi pieni merimatka, eli lossi Angelniemen ja Kokkilan välillä. Katsotaan kuin käy. Ensimmäinen päivä on noin 100 kilometriä ja toinen päivä ehkä semmonen 75-80, eli yhteensä reissun pitäisi olla semmonen 175 kilsaa. Tää on tämmönen ensimmäinen vähän pidempi harjoittelureissu. Toivottavasti menee hyvin. Ei muuta kuin tervetuloa matkaan. Just tajusin, että yksi erittäin tärkeä asia unohtui pakata mukaan, nimittäin kahvi. Eihän kahvilenkki voi olla kahvilenkki, jos ei ole kahvia mukana. Pitää varmaan käydä tuosta matkan varrella olevasta K-Marketista hakemassa pikakahvia mukaan. Se olisikin ollut ikävää leirissä, kun huomaa, että kahvi ei mitään. Seuraavaksi K-Marketiin hakee se kahvi. Ollaan vielä täällä Salon keskusta-ajamien laitamilla, mutta kohta muuttuu reitti hiekkatieksi ja lähdetään kohti Ruuhkikyliä. Nyt tultiin just ulos käytännössä Salon noilta taajamista. Viimeisenä oli Sirkkula. Ja nyt lähdetään ajamaan kohti Verniötä. Ja muutama kilometrin päästä käännetään kohti Lehmijärveä. Siellä on Salon yksi virallisia kaupungin uimarantoja. Sitten sieltä lähdetään metsäteitä pitkin kohti Kirjakkaalla, Ruuhkikylää ja Teijoa. Yes. Sitten saakin ajella
vähän aikaa, todennäköisesti melko rauhassa. Raastava mäki. Jos ette tiennyt, niin nämä muuten tuntuu aika paljon raskaammat kuin pyöräretkivarustuksessa. Ja paino on semmonen 15 kiloa normaali enemmän. Kyllä tää tullaan. Paina. En tiedä kyllä näyttääkö nämä määt miltään tuossa GoPro-kuvassa, mutta kyllä ne nyt ainakin ihan riittävästi tuntuu. Se on positiivista, että jos on ylämäkeä, niin luulisin, että jossain kohtaa myös sit pikkusen alamäkeä. Tuo Insta361 X2 on niin tietysti muutaman vuoden vanha, mutta se vaan lopettaa 1-2 yllättäen tallentamisen. Ja väittää, että muistikortti ei ole riittävän nopea, vaikka se on SanDiskin noit, mitä se on, joku Extreme, se on kuitenkin niitä nopeampia muistikortteja, mitä jopa suositeltiin tuohon kameraan, mutta ei silti toimi. Yritetty formatoida uudestaan muistikortti ja resetoida ja tehdä vaikka mitään, mutta ei vaan. Välillä se saattaa mennä pari minuuttia putkeen ja välillä ehkä 10 sekuntia. Jos joku tietää mikä auttaa, niin vinkit otetaan vastaan. Check. Kirjakkalaa. Ruukki. Siinä on Kirjakkala, vanha ruukkikylä. Joo, rannikkoreittihän kulkee Salosta Kemiösaaren kautta Kaasneesiin, sieltä Pentsäärin majakalle merimatka ja Pentsäärin majakalta merimatka Hankoon. Ja Hangosta Tammisaaren kautta takaisin Saloon. Nyt mä etän ihan sitä reittiä. Pentsäärin majakalla on käytössä, se on hieno paikka. Käännytään kohti Teijon telakkaa. Teijo on vielä 3,5 kilsaa matkaa. Siellä on Teijon kirkko ja telakka ja kyläkauppa. Meriteijo Bike Park
lämmin suositus, jos ei ole tullut käyty. Siellä on aloittelijoillekin sopivia hyviä ratoja ja itse olen ainakin tykännyt. Tehnyt bike parkit välissä Akillesianne homma. Jälkeen ei ehkä vielä kannata ihan mäkeen mennä. Voi olla lähes vuoden juttuja. Ainoa mäki mitä tahkota on nää Teijontie ylämäät. Ja niitäkin rauhallisesti. Seuraavana Matilda. Joo, Matilda ei jäädä se pidemmäksi ajaksi ihmettelemään. Täytyy lähteä kohti Kemiöä ja ehditään ajoissa sinne Taalin tehtaalle myös, ettei mene liian tiukille. Matildasta jatkuu tää reitti tämmöstä hiekkatietä, mikä vaihtuu lopulta semmoiseksi metsätieksi ja ehkä voisi sanoa jopa poluksi. Ja menee Strömman kanavalle. Siitä ei olekaan enää kuin muutama kilsa Kemiön keskustaan, jossa meillä on kahvipaussi. Seuraavaksi varmaan kamerat pyörimään sitten Strömman kanavan tiedoilla todennäköisesti. Muuta kuin jatketaan. Jatketaan harjoituksia. Tässä onkin semmonen homma, että se kahvila menikin jo 4 kiinni näin torstaisin. Täytyy keksiä jotain muuta, olisiko täällä Kemiöstä muita kahviloita. Kahvila Kemiö. Suljettu. Suljettu 4. Suljettu. Tuo on Supparisivu-kafe. Käydään kokeilemaan tuota supermarketin kahvilaa. Siellä ainakin ikkunassa lukee kafe ja en löydä sen aukioloaikoja, niin mennään kuulemaan. Sitten kohti Taalitehdasta. Vamos!
semmonen päälle 50 kilsaa takana. Melkein 53. Nousu on ollut 544 metriä. Aikaa kulunut just nyt tasa 3 tuntia ajoin. Eli tahti on ollut melko rauhallinen. Ja niin se oli tarkoituskin tällaiseksi ensimmäiseksi pitkäksi ajoksi. Nyt mennään. Maatie päättyy. Nyt käännytään tuonne oikealle Pederstoon rantatielle. Näin ikään. Pieni statuskatsaus. Ajoaikaa 4 tuntia 6 minuuttia. 74,2 kilsaa mittarissa. Kello on karvan vaille 6. Me ollaan Westenfjärdessä. Vielä jaksaa. Westenfjärd. Vai miten se lausutaan? Ja tarjoilee pientä alamäkeä. Me otetaan se vastaan. Sataisen tavoite. On lähellä. No niin, Taalin tehtaalle päästy. Tässä pieni pursa nassuu ja sitten taas matka jatkuu. Mikä hienointa, niin täällä saa asiakkaat myös ilmaisia korvapuusteja. Sopii pyöräreissäille tosi hyvin. Vai mitä? Siinä on meikäläisen alkupala. Noin. Sitten iltapalaa nassu. No niin. Sitten lähdetään etsiä leiripaikkaa. Ja toivottavasti jotain paikkaa, missä pääsis vähän pesulle. Siinä oli joku ötökkä varmaan. Tämähän meni hyvin. Jätin vesipullot sitten sinne ravintolaan.
kun täytin ne siellä. Ne jäi siihen, missä mä istuin varmaan. No, nyt ainakin tulee se 100 täyteen. Mä en ilman niitä vesipulloja voi mennä. Tää menikin liian hyvin tää polkeminen tonne. Oli 1,5 kilsaa leiripaikasta. Ja ympäri. Ai niin, ja Insta 360 muuten tippui tosta kanssa. Ja siinä meni linssi paskaksi. No, eipä se pysynyt oikein päälläkään, niin mitä sillä tekee? Aina pitää olla jotain pientä vastoinkäymistä kuitenkin. Ei muuta kuin takas. Sillä lailla. Löytyi ihan mukava yöpaikka. Pääsee pesulle ja saa tähän teltakin varmaan mukavasti. Kokeillaan. Noniin, leiri rupeaa olemaan valmis. Löytyy siitä. Näkymät on myös ihan mukavat. Kohta iltapesulle, iltapalalle ja sitten varmaan pikkuhiljaa nukkumaan. Vähän mietityttää nämä paikat, että mihin sitä voi teltta laittaa. Varsinkin kun tämä on aika hyvä paikka, mutta en mä nyt ainakaan ole kenenkään pihalla enkä varsinaisesti häiriöksi kenellekään, niin tuskinpa tää paha. Ja todennäköisesti lähden myös aikaisin aamulla. Sitten pesulle. Tuonne. No niin, nyt ollaan iltapalaa myöten valmiita käymään nukkumaan ja pieni kertaus päivästä. Puolen päivän aikaa lähdettiin Salon torilta reissuun ja Salosta Teijon Matildan kautta Kemiöön ja Kemiöstä rannikkoreittiin Taalin tehtaalle ja nyt ollaan täältä Taalin tehtaat tultu vähän eteenpäin tonne Raaksjärven suuntaan ja löydettiin telttapaikka. Mitäs meillä oli? Oli joku 5 tuntia 50 minuuttia liikkeelläoloaikaa ja 110 kilsaa pikkusen vajaa. Lopussa tuli vielä ekstralenkki 10 kilsaa takaisin tonne ravintolaan Taalin tehtaalle, kun jäi vesipullot sinne terassille. No, ei se mitään. Jalat tuntuu itse asiassa aika freshiltä, ihan hyvältä. Ei ongelmia sen suhteen. Ainoa mikä tuntuu vähän on toi molemmissa jaloissa etureiden reisit hiukan tosta polven yläpuolelta. Ei varmaan mikään ihme. Huomenna on sitten vähän lyhkäisempi matka, ehkä joku 75-80 kilsaa takaisin Saloon. Tää on ihan hyvä tämmönen harjoittelureissu. Vois kuvitella, että unikin tulee ihan jees. Ei muuta kuin hyvää yötä.
Joo. Muuten oli kaikki ihan niinku ok, mutta sanoin, että oli hirveän hyvin nukuttu yö. Ei ole ihan vähän tottunut tähän näin. Ei meinaa saada oikein unta. Ja sit sama juttu kuin viime kerralla, että joskus 4:30 jälkeen niin rupesi saamaan tosi hyvin unta ja näkee unia ja muuta. Eikä saa ruveta pikkuhiljaa heräillä. Kello on 20:07. Laittako leiriä kasaan ja pistää vähän aamupalaa. Takas pyöräselkään. Joo, ei ihan vielä teltas nukkuminen. Ei siinä oikeastaan muuten mikään, ei noi äänet eikä muutkaan häirinnyt, mutta ei vaan meinannut saada unta. En tiedä sitten, että onko se ton pitkän pyöräilyn takia. Että vielä käy keho jotenkin ylikierroksilla tai muuta, sekin voi tietysti siihen vaikuttaa. Koska sit aamuyöstä taas nukkus itse asiassa aika hyvinkin. Sieltä se alkaa kiehumaan. Pikkuhiljaa. Joo. Toimii. Joo, hyvä maku. Huromasta vähän enemmän ja pähkinää. Varmaan hyvä aamupala. Joo, tässä on tosiaan vieressä tämmönen Söderlångvikin kartano, missä on erilaisia luontopolkuja. Sieltä löytyy museo, ravintolaa, kahvilaa, laavua tuon luontopolkujen päästä. Tänne voisi ehkä joskus tulla ihan kävellen liikkumaan ja ihmettelemään. Toi paikka, missä oltiin yötä, niin se on ilmeisesti ollut ensimmäisen maailmansodan aikana Jungfrusundin lentoasema, joka oli siis Venäjän Itämeren laivaston yksi tai ilmeisesti toinen lentoasema. Toinen taisi olla jossain Turun Vähäheikkilässä. Toinen lentoasema. Ja siellä on vieläkin jotain pieniä raunioita niistä puuhalleista ja muista. Ja siellä ilmeisesti palveli siihen aikaan 100 sotilasta. Sitten 1918 niin valkoiset otti sen hallintaansa. Enpäs tiennyt, että siellä on semmonen. Se oli täys vahinko. Siellä oli vähän infotauluja ja muuta siitä, mutta eipä tullut kuvattua nyt niitä tauluja tai raunioita, mutta semmoiset löytyy. Kaikkea sitä törmää.
Tää on pikkusen tämmönen ikävä tie, niin kuin näkyy, niin pienarte ei käytännössä oo. Ja tässä on kuitenkin liikenne, ei nyt ihan älyttömästi. Tässä menee nämä kaikki rekat ja kuorma-autot sun muut tonne Taalitehtaan suuntaan ja muu. Mut me otetaan nyt seuraavaksi oikealle kohti Björkbudaa. Jossa ainakin aikoinaan valmistettiin Abloy-lukkoja. Täällä oli lukkotehdas joskus ja mäkin oon sinne vienyt aikoinaan paketteja. Kuriirihommissa joskus päälle 10 vuotta sitten. Reilusti yli 12-13 vuotta sitten. Lukkomuseo. On tossa. Hiljasta on täälläkin. Siinä on vanha lukkotehdas. Abloy Oy. Elikkä Abloyhan tulee sanoista AB Lukko Oy. Jos joku ei sitä tiennyt. Olikin koko Suomi leipoo voittajan kahvila. Ilmankos oli niin maistuva korvapusti. Sitten kohti Angelniemeä. Mukavasti kulket. Jatketaan.
jotenkin suuntaa kohti Vartsalaa. Ja sieltä sitten varmaan Viurilla golfkenttien vierestä, kartanon vierestä kohti Salotori. Tää on semmoista tää pillarointi, tää on ainakin ite semmonen hyvä pääntyhjennysharrastus. Tää matka nyt on saanut aika paljon istua tässä satulas. Ja ei oo mulla ei oo mitään korvanappeita ei semmoista mukana, eli on menty täysin niinku omia ajatusten kanssa ja kuunneltu pelkästään ympäröiviä ääniä. Ja mun mielestä olisi jotenkin kauhean vaikea pyöräillä napit korville, jos ei kuule mitä tässä ympärillä tapahtuu. Ja toisaalta tässä on vähän ehkä itse semmonen ajatuskin, että jos saa pään niinku tyhjennettyä ja vähän aikaa oltuu pois siitä semmosesta oravan pyörästä ja voi vaan polkea menemään omia ajatusten kanssa. Ei välttämättä tarvitse ajatella edes mitään. Voi vaan mennä. Tuo ainakin itselle teki tosi sellainen niinku rauhoittavaa ja antaa energiaa. Ja nyt ei tarvi edes polkea, voi vaan istua. No niin, se oli semmonen retki. Kyllä tuo rannikkoreitillä voisi ottaa hyvin sen 3-4 päivää, jos haluaisi oikeasti tutustua noihin nähtävyyksiin Salossa ja Ruukkikylissä ja Taalin tehtaalla ja muualla. Tässä reissussa oli ehkä omana tavoitteena vaan pystyy ensinnäkin ajaa tuommoinen pitkä matka ja harjoitella pitkän matkan ajoa ja sitä ravintopuolta ja muuta ja tehdä tuommoinen yön yli leiriytymisreissu, se pitää sopiva leiripaikka ja harjoitella vähän sitäkin touhua. Sikäli reissun tavoitteet toteutuu oikein hyvin. Mukavaa, jos jaksat katsoa videon. Laita kommentti alle, jos herätti jotain ajatuksia. Mä jatkan tän jäätelön syömistä. Ei muuta kuin vielä muutama kilsa kotiin ja sui näkemiin.